Navetan rakentaminen on maitotilalla erittäin iso investointi. Ylipäätänsä Suomen maatalouden investoinneista niin kaikkein suurimpia. Tyypillisesti uusi navetta maksaa noin 1 000 000 euroa tai sitä enemmän. Pääsääntöisesti navetan rakentamisella pitää olla tietyt edellytykset maatilalla. Ihan kaikille se ei sovi, eikä kaikkien pidä lähteä navettaa rakentamaan. Ensimmäinen edellytys on se, että pitää olla riittävä osaaminen, joka näkyy parhaiten siinä, että kuinka paljon maitoa saadaan tuotettua meijeriin. 9000 litraa meijeriin maitoa, niin silloin voi sanoa, että ammattitaito on riittävä navetan rakentajalle. Toinen oleellinen kysymys on se, että maatilalle, joka rakentaa navettaa, pitää olla riittävän paljon peltoa siihen uuteen tuotantoon. Ja siinä voi sanoa nyrkkisäännöksi, että 1 hehtaari peltoa per lypsylehmä, niin silloin se asia on kunnossa. Kolmantena asiana voisi sanoa perustaloudellinen tilanne siellä maatilalla. Velkaa ei saa olla liikaa. Et melkein jos maatilalla on liikevaihdon verran velkaa tai enemmän, niin aika vaikea on saada omasta pankista rahoitusta uudelle navetalle. Mutta jos maatila on velaton, niin silloin lainan saaminen on jo hyvin paljon todennäköisempää. Ja vielä yhtenä asiana, mikä on maitotilan edellytyksistä ehkä se kaikkein tärkein, niin maatilalla pitää olla yksi aito lehmäihminen, sellainen henkilö yrittäjissä, joka saa lehmät lypsämään ja viihtyy siellä navetassa. Jääkiekkotermillä viihtyy sen lehmän iholla ja on niin kuin kiinnostunut aidosti siitä. Ja sitä ei voi korvata palkatulla työntekijällä eikä maatilan eläkeläisillä, vaan siinä yrittäjäsukupolvessa pitää olla se yksi intohimoinen karjatalousihminen. Navetan kokoluokka ei ole välttämättä ihan hirmuisen ratkaiseva. Monesti kuulee, että pitää olla 70 lehmää ja 2 robottia ja 200 lehmää tai muuta, mutta ainakin omien asiakkaitteni lähtökohdista niin se kuinka monta lehmää se ei ole ratkaisevaa, vaan oleellisinta on, että se uusi navetta on oikean kokoinen sen maatilan edellytyksistä katsoen. Yhtä hyvin voi 30 lehmän maitotila pärjätä, mutta yhtä hyvin voi myös 300 lehmän maitotila pärjätä oikein hyvin. Jos haluaa pitää rakennuttajan tehtävät itsellään, niin silloin on yleensä perusteltua palkata sinne maatilalle aputyövoimaa sitten kesäksi niin, että yrittäjä saa itse keskittyä siihen navetan rakennuttamiseen ja joku muu tekee ne käytännön työt siellä maatilalla. Kannattaa rakentaa itselleen tiimi navettaprojektin ajaksi. Mielellään esimerkiksi oman pankin maatalousasiantuntija, meijerin asiantuntija, ProAgrian talous- ja tuotantoasiantuntija, joiden kanssa kerran 2 tai 3 kokoonnutaan yhteen ja mietitään vähän sitä navettakokonaisuutta. Ja kun navetta on valmis, niin silloin kannattaa muistaa, että navetta ei ole sinänsä itseisarvo, vaan se on ainoastaan väline. Väline, jolla tehdään tulosta ja sitä kautta saadaan rahoitusta, jolla pystytään maatilaa taas kehittämään eteenpäin ja yrittäjäperhe pystyy yksityistaloutensa sillä kattamaan. Tärkeintä siinä tuloksen tekemisessä on uuden navetan kanssa se, että navetta saadaan mahdollisimman nopeasti tuotantoon. Jos navetta on vain puolillaan lehmiä, niin se ei juurikaan tuota, mutta rakennuttamisen kustannukset kuitenkin pyörii siellä koko ajan takana. Kun navetta on valmis, niin lähtökohtaisesti uskallan sanoa yli 1000 oman asiakastapaukseni kokemuksella, että uuden navetan rakentaminen on kannattava ja perusteltu ratkaisu, kunhan ne edellytykset, mistä tuossa aiemmin oli puhetta, niin siellä maatilalla täyttyy. Ja nyt jo 4 vuotta peräkkäin maidon tuotanto on selkeästi kannattavin maatalouden tuotantosuunta näistä perustuotantosuunnista. Navetan rakentaminen on hyvä investointi ja kannattava investointi niille, kenellä edellytykset siihen on olemassa.